Moi, mä oon Semer Vielma JJK:sta. Moi, mä oon Jere Pyhäranta JJK:sta. Tervetuloa tänne kauniiseen naissaareen, joka tunnetaan Vaajakosken helmenä. Upean rannan ja upeiden puistojen takia tää on loistava paikka viettää kesäpäivää. Voit myös tulla tänne kesäteatteriin kahvittelemaan ostoksille tai tutustumaan vanhaan voimalaan. Tänään meillä olisi tarkoituksena suorittaa saippuakuplahaaste. Eli homman nimi on se, että tavoitteena on puhaltaa saippuakupla maaliin. Tyyli on vapa. Eiköhän mennä? No mennä. Haastaan sut ja sun kaveris. Ota kuva tai video suorituksestasi ja jaa se Instagramiin hashtagillä JKLmoving. Lisätietoa liikuntahaasteesta saat osoitteesta visityväskylä.fi/liikkeessä.